Huomenta! Käydään heti eka läpi tämän päivän suunnitelmat, koska niitä on jonkin verran. Mun pitää puolen tunnin päästä lähteä yhteen tapahtumaan, se alkaa 10 ja mä haluan mennä heti sinne alusta, niin ei ehkä ole niin paljon vielä ihmisiä. Helpompi olla. Sitten sen jälkeen me mennään mun siskon kanssa, me sovittiin, että mennään vähän jouluostoksille ja mennään ostamaan niinku just joulukoristeita ja vähän tollaista, että saa tänne kotiin vähän tunnelmaa. Ja samalla ruokakauppaa ja jotain tämmöistä perussettiä. Sun pitää hakea myös pari pakettia ja sit illalla mä menen testaa uuden salin. Okei, se jännittää aika paljon, mutta kiva päivä luvassa. Harmi, ettei ole niin kiva sää, mutta eiköhän aloiteta nyt tää päivä. Galassi ja Summerline. Kyllä. Joo. Joo. Kiitos. Spritsille. Se on niin syvä.
Ja tässä on nyt tämä, eli se on vai? Mikä toi keskimmäinen oli? Oliko se Galaxy vai Ash? Se oli itse asiassa nyt ehkä tää Galaxy. Joo, se oli aika hyvä. On enemmän kuin hallinnollisesti. Joo. Miten vanhemmista tulee ja mihin kohtiin. Joo. Tietää, että tulee aina sen näköinen. Joo. Mä oon just tulossa kotiin tuolta tapahtumasta ja ihan sikakiva, että täällä ei sada enää niin kovaa. Vähän tällaista sumujuttua. Oli rankkaa. Niin paljon pitää jutella ja sosiaalisoida, mutta oli samalla ihan sikakiva nähdä kaikki ystäviä ja tuttuja. Ja mä siis tärisen, koska mä join Celsiusta. Ja mä en oikeastaan hirveästi juo energiajuomia tai kahvia esimerkiksi, niin heti kofeiini vaikuttaa, kun tulee tossa sellainen levoton olo. Mut joo, nyt mä menen kotiin, pidän kaikki nämä mun kamat ja otan mun siskon messiin ja sitten me lähdetään niille jouluostoksille. Tää on suoraan joulukuosi, vaan semmonen, mikä menee myös myyntiin. No, riippuu millaisia on. Joulufiilistely. Oi, toi piparityyny. Hemasepä. Mut toi, missä lukee Sherpa viltti, niin toi on mun mielestä tosi kiva. Mä en kyllä tiedä, miltä toi valkoinen osa näyttää meillä vähän ajan päästä. No niin, se menee semmoiseksi. Mut toi on kans kiva, toi Candy Cane tyyny. Niin on. Okei. Nyt mä voisin näyttää, että mitä kaikkea me ostettiin. Ekana Hemtex. Ja itse asiassa täällä on tyyliin parin muunkin kaupan ostokset. Okei, ekana Normal, koska nää on ihan tylsää. Normalista proteiinipatukoita, koska alkaa just loppua multa. Ja tää peppermint pakko laittaa testiin, koska mä rakastan kaikkea mintumakusta. Sitten hammastahnaa. Sitten Glasulta me ostettiin tämmönen kynttilätuikku, koska tää oli jossain poistomyynnissä tai jotain, niin tää oli femman, et ei hirveästi. Ja sit sinne sisään mä ajattelin laittaa tämmösen ledituikun, niin sit se näyttää kivalta, tähän pitää vielä laittaa paristot, koska meillä ei voi olla oikeat kynttilöitä just kissan takia ja hengitysilman takia, niin nää on hyviä. Sitten itse Hemtexin ostokset. Me ostettiin joulukoristeita. Tämmönen ihana rosettityyny. Sitten ostettiin toinenkin tyyny. Ihana tämmönen tähti. Siis niin sepä. Nyt mä vien nää tonne sohvalle jo. Okei, onpa sepän näköiset. Sitten vielä me ostettiin tämmönen peitto, jouluteemainen. Okei, näyttää aika cozylta, vaikka itse sanonkin. Sitten mä voisin näyttää, mitä mä sain tuolta tapahtumasta. Eli tuolta tapahtumasta, aloitetaan vaikka tästä Eucerininin kassista. Täällä mä sain Medicateilta niiden uuden tämmösen Advanced Pro Collagen Plus Peptide Cream näytteen, päivävoidon näytteen. Sitten itse Eucerinilta näytteitä tietty aika paljon. Tämmönen käsivoide. Mä tykkään tästä, mulla on tää yksi mun laukussa. Niin kiva saada toinen. Huulivoide. Varmasti hyvä. Ja sitten on pari tämmöstä näytettä just. Tää toinen oli kai kultainen oli vähän niin kuin kypsemmälle iholle. Että se sanoi, että just voi antaa vaikka lahjaksi äidille tai jotain. Niin annetaan. Tää toinen kassi, täällä on vähän enemmän kaikkea. Siellä Davinesin pisteellä oli semmonen QR-koodi, minkä kautta voi tehdä kyselyä, että mitä sun hiukset voi. Ja sitten sen vastausten perusteella sulle tehtiin tämmönen naamiohoito. Niin kiva päästä testaamaan tätä. Avenen pisteeltä sai tämmösen niiden CG-vitamiiniserumin. Ja sitten sieltä sai tämmösen inkiväärishotin. Tää on inkiväärimansikka. Sitten vähän meikkejä vaikka. Moira-merkiltä
Mä sain tämmösen paletin, missä on tommosia tummia värejä. Mä sanoin just, että mulla on tulossa juhlat lauantaina, mihin mä haluaisin tehdä tummemman sinameikin, niin tää on siihen täykky. Ja sitten tämmönen bronzer, tämmönen niin kuin cream. Superkiva contour bronzer. Ja sitten hiusjuttuja. Tuli tämmösiä K18 näytteitä. Mä tyyliin ajattelin tehdä joulukuussa arvonnan, niin ainakin tää Astralift tulee siihen. Sitten Eleveniltä tämmönen ihan niiden uusi Heat Styling Protect Spray, eli lämpösuojasuihke. Tästä tulee kuulemma ihana kiilto hiuksiin. Mulla itse asiassa just loppu lämpösuoja, joten tuli täydelliseen saumaan. Ja sit sai testiin vielä tämmösen Kevin Murphyn Shimmer Shine suihkeen, mitä mä itse asiassa testasin tosi yhden videolla eri sävystä, mutta tää on niinku tämmönen, mä en tiedä näkyykö tässä, mutta siellä on tämmösiä kultakimalteita. Ihan superkiva, mä en malta odottaa. Sitten me käytiin vielä kaupassa. Näytäis me nyt vielä kauppa-ostoksetkin? No näytetään. Me ostettiin kaupasta ensimmäinen joululahja ja se on meidän äidille. Perussalaattia, bataattia, purkkaa, suomalaisia omenoita, kurkkua, kanaa, lohta. Tänään syödään lohtaruuaksi. Pakastebadelmia. Ja SS me käytiin hakemaan vielä ruokakerma, kesoraijuustoa sekä tää sokeriton glögi. Okei, mutta nyt mun pitää siivoa nää ja laittaa nuo ostokset jääkaappiin, alkaa tekemään ruokaa ja katsotaan sitten myöhemmin, mitä tehdään, mitä tapahtuu. Me tehdään just ruokaa ja Minikin saa just ruokaa ja nyt sillä on hirveä riakku tuolla jättimuovikassissa. Mini! Missä olisi joku hiiri? Tää on ihan kauhean näköinen, mutta tää on ihan Minin lempparihiiri. Okei, tässä näkyy nyt tää meidän olkkari laitettuna. Ja siis, kyllä noi tyynyt tekee tosi paljon, koska tää saattaa olla just vähän tylsän näköinen, niin tästä tuli just ihana tämmönen joulunen ja cozy. Tässä on mun annos, lohta, bataattia, salaattia ja raajuustoa. Ja mun sisko teki itselleen lohipastaa tästä samasta lohesta. Tämä on Temptation Island Suomi. Okei, kattokaa. Mä tein tästä, kun lohesta jäi tää nahka, niin mä en heittänyt tätä pois, vaan mä paahdoin tän. Kuunnelkaa. Ja tein tästä tämmöstä niinku crispy salmon skin. Mä oon nähnyt, että jengi syö tätä tälleen, että saa niinku luonnollisesti kollageenia. Niin mä kokeilen iltapalalla, että miltä tää maistuu, onko tää mistään kotoisin, onnistuiko mä tekemään tän. Mut joo, tuomio tulee sit myöhemmin. Mä alan nyt lähteä salille, mä laitan hiukset kiinni ja menen sinne tähän horror-aikaan. Kello on nyt 4:30, mut mun on pakko mennä tänään tällaiseen aikaan, että mä saan sieltä sen asiakaspalvelusta semmoisen jonkun kulkuluvan. Mä yleensä aina välttelen tätä tämmöistä niinku iltapäivää töiden jälkeen aikaa mennä salille, koska ne on aina ihan täynnä. Mutta ei voi nyt mitään. Mä oon kyllä super innoissani, koska mä en oo ollut treenaa siis salilla. 2 viikkoa mulla on vähän taukoa, kun mä otin sen Elixia-jäsenyyden 6 viikoksi. Ja nytten on tossa toisella salilla tarjous loppuvuoteen, niin, koska mä haluaisin kokeilla vähän erilaisia mestoja, että mistä mä tykkään ja tälleen. Ja esim. Tuolla kävin Fabianin kadun Elixialla, niin siellä oli aika huonot laitteet. Siellä ei ollut esim. Porraskonetta ollenkaan. Niin katsotaan mitä tästä uudesta mä oon sit mieltä.
ostin tätä tänne eilen netin kautta jäsenyyden ja laitoin, että maksu tässä. Yes. Ihan pieni hetki. Ei mitään kiirettä. Mikä sun nimi? Deapuro. Onko sä ollut meillä ennen? Itse asiassa en oo. Et oo ollut. En. Mä otin just tämän loppuvuoden tarjouksen, Niin, kun näytti hyvältä. Joo. Se on kyllä hyvä tarjous. Todella hyvä. Joo. Okei, vau. Siis mulle tuli tuolta Sol de Janeirolta nämä tämmöiset gift-setit joululle. Ja siis ihanat! Tää on niin hyvä tuoksu, toi 62. Ja siis mä en oo testannut näitä mitään muita tuotteita kuin vaan näitä niin kuin suihkeita. Joten mun tekisi niin mieli pitää tää ite, mut en oo nyt ihan varma. Tän mä ainakin annan jollekulle lahjaksi. Ja sit mulle tuli myös Ginan yhteistyötä varten ihania juhlavaatteita. Näistä tulee video TikTokiin ensi viikolla. Tulin just tuolta salilta kotiin ja mun on pakko myöntää, että mä tykkäsin siitä. Totta kai mä vertailen sitä tohon mun aiempaan saliin, mutta siis toi oli niin paljon niin kuin coolimpi tavallaan. Ja siis semmonen niin kuin valosampi ja siis ihan sikahyvät laitteet ja en mä tiedä, semmonen niin kuin freesimpi tunnelma. Mä tykkään ihan super paljon. Ja sit siellä oli koira respassa. Semmonen pieni. Se oli niin söötti. Mä olin ihan sold siinä vaiheessa. Anyways, nyt on aika maistaa tätä lohen nahkaa. Okei, apua. Miten tää edes syödään? Mä vaan haukkaan tästä. No, tää maistuu siis rapealta lohen nahalta. Kyllä mä nyt voin tätä syödä, jos tässä on just näitä kollageenihyötyjä yömässä. Ihan hyvää. Mä tuli arvosanaksi 3/5, koska se on tasan sitä, mitä se pitääkin olla. Mut ei mikään huima makuelämys. Sitten maistetaan vielä yhdessä. Mulla on tämmönen Valioprofiil proteiinikerrosrahkaa vanilja-sitruunamaussa. Mä testasin tämmöstä mansikkavaniljaa ja se oli kyllä hyvää, niin piti nyt testaa vielä toista. Okei, mä rakastan sitruunamakua kaikessa. Ja tää sitruuna maistuu samanlaiselta, mitä on, tiedättekö te, lakusitruunajätskeissä. Tää saa 6/5. Mut joo, tänään oli ihan superkiva päivä ja semmonen menevä ja semmonen, mistä mä tykkään. Musta tuntuu jotenkin, että tää pari viikkoa, kun mä en oo treenannut, niin mulla meni minikarvoin mun suhun, kun mä just otin sen syliin.
Musta, että mä en ole pari viikkoa treenannut, niin mulla jotenkin että se on ollut sellainen rytmi kateissa ja rutiinit kateissa, että niin kuin jotenkin aina kun mun päivistä puuttuu treeni, niin ne tuntuu jotenkin vajailta tai semmoisilta, että just että niin niistä puuttuu jotain. Ja mä en pysty nukkumaan niin hyvin silloin, kun mä en ole treenannut, tai tuntuu silleen, että en mä tiedä, mä en niin kuin kuluta tarpeeksi energiaa muuten, niin tää teki just hyvää just keholle ja mielelle, molemmille. Mut joo, mulla alkaa päivä olemaan pulkassa. Enää mun pitää syödä tää iltapala loppuun ja sitten mä menen tekemään pesut ja perusjutut. Ja joo, tää oli tämmönen mun ihan perus arkipäivä. Tai no ihan perus, no kyllä aika perus. Siis tää on just semmonen päivä, mistä mä tykkään ihan super paljon. Niin joo, kiitos ihan sika paljon, että katsoit tänne asti videon. Ja nyt Mini alkaa riahua tuolla taustalla. Tilaa kanava, jos sä pidät tällaisista videoista ja tykkää tästä kans. Sitä merkkaisi mulle tosi paljon. Mut joo, eipä muuta. Ihanaa illanjatkoa ja nähdään seuraavan videon parissa.